No niin, taas tosiaan tallilla taas vähän kuvaamassa tosiaan pätkää, elikkä tosiaan siinä on husseja, siinä olisi meillä husseja uusi putki sitten. Ja änkkä. Tosiaan koko helahoito tosiaan siinä ja näin ja heti alkuun taas pätkää se kamera ja tosiaan kuvaan järkkärillä nyt tätä videota, tää on vähän kivempi nyt tosiaan avata tämä paketti. Elikkä tosiaan siis kukaan ei arvannut oikein. Siis ei tullut yhtäkään edes lähimainkaan arvausta, että minkä putken mä voisin nostaa. Siis ei ollenkaan. No ei kai. Se on, en mä tiedä, jotenkin vaan perinteeksi muodostunut jo tämä Skalvenin hankkiminen. Tosiaan meillä on siis täällä koko putkissa tähän vehkeessä. Eli tosiaan nyt täällä on tämä, olisiko toi sitten HGS-nänkkä ja SXS-putki. Niin otetaan ne tuolta pois ja laitetaan aivan uusi niin cone pipe, eli Skalvenin handmade, ja sitten meillä on siellä spesiaalina änkkä, niin näette sen, että mikä siihen tulee. Mutta tosiaan, se on siinä. Sitten tosiaan ihmiset, mulla on uusi tietokonekin. Kuulkaas, Acer Predator Orion 3 tonninen. Nyt voi sitten editoida taas. Niin. Tosiaan, sen takia mä nyt tällä järkkärillä kuvaankin, että mä saan ruveta ottamaan pätkiä koneelle, niin. Joo, ei siinä, mutta lähdetään avaamaan tuota pakettia ja katsotaan, että mitä sieltä löytyy. Ja husseakin mä oon käynyt näissä motoilla kerran testaamassa. Kaaserin säädöksi meni taas koko helahoito, koska mä kaaserin säädin aikaisemmin ajattelin, että nyt se on hyvät suuttimet. No ei, se kävi laihalle ja vähän leijas, niin mä löin sinne taas ne samat vanhat suuttimet, mitkä siellä oli, niin nyt se ei leijaa ja tuntuu vetävän hyvin, mutta röpeltää. Käy niinku Honda Mikunin kanssa, että kun en mä oikein tiedä. Niin joo, sitten täällä ihmiset. Frank MXltä, niin Mikunin korjaussarja. Tai täällä on niitä Jetblogin tiivistä. Mä tilasin niitä, niin mä saan korjata, kun mulla on tosiaan tuolla on jokunen. Siellä on, tuo on KX Mikuni, tuossa on 3-kutoinen keihini keskellä, ja tuossa on Honda Mikuni, mikä otin sieltä irti. Sitten tosiaan Hussessa on kans Mikuni, niin saa senkin sitten korjata. Ja sitten tosiaan veljen Hussessa on kans Mikuni, niin mä korjaan kaikki kerralla, niin saa nämä toimimaan kohtuu hyvin ja saa pysymään säädös yms. Mutta joo, ei siinä, lähdetään avaamaan meidän loota ja katsotaan, miten sieltä paljastuu. Mä löin kameran standille ja ruvetaan ihmettelemään. Ei siinä. Näin, tosiaan. Mä otin nyt 2 työkalut nyt tähän hommaan, eli ihan perinteinen mora ja sitten pihirit, koska Skalvenin laatikot on aina, niin niissä on niitit täällä välissä. Niin. Saadaan ehkä auki tämä jopa. Ei siinä, lähdemme katsomaan, että missä kohtaa on. Siinä ainakin oli vissiin niitti. Siinäkin oli niitti. Tämä puukko on kyllä paskana tämän jälkeen, mutta hälläkö väliin. Täältä jostakin kun sais vielä päädyt auki. Tämä on vielä sellainen terävämallinen puukko, niin aina aika hyvin pakattuja nuo. Sieltä niin nyt kuulkaas tosiaan. Lähdettäis ihmettelemään. Ottaa ensimmäisenä vehmusteita. Huudo nyt pois. Ja sieltä nyt tosiaan. Siinä olisi laatikon sisältö. Näin ja vähän kameraa tosiaan sut paremmin tänne, niin nähdään oikein kunnolla. Eikä tosiaan taas nyt ekana täältä meidän ränni. Tosiaan tämäkin on aika hyvin näköisesti pakattu, niin taas tuolta jollakin ihmeen pinulla vielä auki. Meikä mandoliini nonni. Oi jumaliste, kattokaa nyt tätä. Ai jumalauta. Ja mä tein vielä semmosen spesiaalitilauksen, että
Scalvenin putkethan nykyään tulee tosiaan vaan tällä laatalla. Eli tämmönen pieni laat täällä, niin mä en oikein tykännyt tuosta. Mä laitoin niille vielä oikein ekstra viesti, että laittakaa tämä lätkä tänne. Koska tämä vähän niin tekee Scalvenin tämä lätkä tähän näin. Niin iso kiitos tuosta lätkästä. Tuo on niin aivan älyttömän hieno. Ja tämä putki siis, en mä hienompia putkia tiedä. Tätä mä kyllä kruunaan tuo Hussen kyllä niin aivan täydellisesti. Ei siinä, katsotaan vielä tuolla änkkä tuolta nuonne, että mitä meillä sieltä löytyy. Saadaan kaikki nyt kerralla. Tosiaan täältä sitten vielä meidän äänenvaimen, niin sieltä niin. Ai että. Tosiaan Scalvenin Full Carbon änkkä. Tämä on vähän tämmönen pitkähkön mallinen, mutta tämä kyllä kans kruunaa tuon pyörän aivan totaalisesti. On se hieno. Kyllä. Ei siinä. Ne on siinä nyt putki ja änkkä, niin me ruvetaan nyt asentelemaan ja katsotaan, että kuinka ne tuonne pyörähän passaa, niin katsellaan pian. Näin. Tosiaansa. Kissikin tuli meidän asennushommiin mukaan. Tykkää kovin tuosta G-Stan Super, se on kovin kiva kiipeilytellinen tuossa noin. Mutta joo, miten asiaa? Siinä on tosiaan nyt Husses Scalvenin täysränni. Full Carbon änkällä. On kyllä saakeli vieköhöt makia. Ja sitten on tuo putki tuossa nuon, että ne on nyt kaikki siellä kiinni. Tuolta tosiaan vähän harmillinen homma. Tuolta puuttuu kokonaan tämä näin, mutta ei vielä Keitalta tilata tähän uusi tuo kiinnike tuohon väliin ja sitten niin vielä jousut laittaa kiinni, niin se olisi siinä. Sitten vielä takakate, mutta mä en ole laittanut vielä takakatetta kiinni, että näköy nyt vähän paremmin tuon änkän ja muut, että voidaan nyt itse asiassa vähän sen verrata, että on tässä nyt paljon pituuksilla eroa, että ei se nyt hirviästi. Tuo HGS änkkä on aika lailla yhtä pitkä. Mä vielä tarkennan tämän teille tähän näin, niin näkyykin jotakin. Näkyyskö nyt? Nyt vois näkyä. Noin. Siinä. Aika lailla se on saman pituinen. Ihan pikkusen lyhyempi, mutta ei mahdottomasti.
Tämäkin oli aivan hyvä änkkä, kyllä kieku komiasti. Mutta tämä saa nyt tosiaan nostaa pois, niin saa tuon Skalveninkin tuolta, että tuo on oikein sorty-versio viimeisen päällä, se kyllä kiekuu. Mutta joo. Se on tosiaan Skalveni siinä ja mä laitan vielä takakatteen kiinni, niin katsotaan vielä koko kokonaisuutta vähän ja sitten lopetellaan video siihen. Ei mitään, katsellaan taas. Näin. Nyt on sitten saatu pyörä lopunkin kasahan tästä tosiaan takakate paikalle ja penkki paikalle, niin tästä ne voidaan sitten ottaa vähän lähempää katsossa tästä meidän rännistä. On se vaan siisti. Mä vedin siihen noin aineakin pintahan, eli Maximan SC1. Niin ei putki ruostu. Pysyy hyvänä kauan aikaa. Ja tästä tuli kyllä nyt, tämä on niinku aivan enäpäähän tämä Skalveni täysränni tähän näin. Ja tämä on nyt taas vähän outoa, kun ekaa kertaa pitkähän aikaan on putkika vähän heiluu, koska tämä siis pitää antaa täällä vähän periksi. Tuonne niin kirjalla tuolla kun saa. Mutta se on niin kumitatit välissä, niin tää antaa vähän periksi. Mutta joo, se on kyllä aivan niinku 100% tuo putki, että aivan hiton mintti. Tykkään. Kyllä. Mutta joo, en mä usko, että siinä nyt olisi mitenkään ihmeellisen kummallisempia tähän kohtaan enää, että mitä höpöttelisi tähän videolle, että se on nyt tosiaan pyörä siinä putkineen, päivineen, systeemeineen, että mä vähän epäilen, että se olisi niinku näiltä erin sitten morjens.